kaikesta. että muslimina kyllä mä niin kuin uskon Jumalaa ja kaikkiaan tapahtuu. Meille ei tapahtu siis islamilaisuskonnassa ilman Jumalan suoja. Inshallah on meillä oli joskus tämä ohjelmakin käsiteltiin, niin inshallah tarkoittaa, että jos Jumala suo, eikö se ollut? Niin että en mä kyllä usko mitään räjähtämistä eikä mitään, niin kuin, joku on luonut tähän tämä maailma. Vapaa-ajattelijat ovat vaatineet Jumalan pilkkalain kumoamista. Siis miksi ei saisi pilkata sellaista, jota ei vapaa-ajattelijan mielestä ole olemassa? Onko se sama asia kuin kiellettäisiin pilkkaamasta joulupukkia? No periaatteessa kyllä, jos sä noin sen esität, niin meillä on kuitenkin laissa pykälä, että ei saa mielikuvitusolentoja haukkua. Ja se on niin vanhentunutta ja nyt kun miettii oikein katsoa, niin onhan se vähän naurattava. Että onko nämä uskonnot sitten niin heikko epävarmuus, että he eivät kestä kritiikkiä, että joku sanoo oman mielipiteensä. Mitäs Tike sanoo Jumalan pilkka asiasta? No joku raja ja säännöt pitää olla kyllä, että voihan olla niin, että mikään ei ole yhtään mitään. Että kyllä nyt ollaan menty aika pitkälle jo, että saa vapaasti kyllä laukoa mielipiteitä, mutta tämä pilkkajuttu, niin jotkut rajat pitää olla, että ei nyt ihan mahdottomia mennä, mutta ei saa toisia tappaa sen takia. Mutta ennen kuin mennään seuraavaan inserttiin, niin lyhyt kysymys tästä ajasta, kun viime kesänä Helsingissä ja Turussakin ja Tampere oli busseja, joissa luki tietty teksti. Helsingissä luki Jumalaa tuskin on olemassa, lopeta siis murehtiminen ja nauti elämästä. Turussa tämmöinen paljon lievempi se teksti. Erään vastineen mukaan tämä koettiin YK:n ihmisoikeusjulistuksen vastaiseksi, koska uskonnolliset bussinkuljettajat pakotettiin ajamaan ateistitarolla varustettuja busseja. Mitä sanot tähän? Minkä takia on Turussa erilainen teksti kuin Helsingissä? Turussa oli käsittääkseni erilainen teksti, koska Turun kaupunki ei halunnut tehdä samaa tekstiä, että se oli kai liian radikaali. Ja tuosta ihmisoikeusvastaisesta on aika, se on todella kaukaa haettu, että kyllähän kirkko mainostaa, joutuuko postijakaja, joka jakaa kirkko- ja kaupunkilehteä, pitäisikö hänen loukkaantua siitä, entä muslimi, joka mainostaa sianlihaa, jossa on isot kinkkumainokset. Bussin kylkimainoksessa, pitäisikö siitä loukkaantua? Ei tämä on. Sananvapaus pitää olla. Sananvapaus pitää olla, mutta sen kanssa myös voi käyttää järkeä ja toi on todella kaukaa haettu. Nyt tuli ensimmäinen asia, mistä olitte yhtä mieltä. Joo, koska ihminen ei saa olla niin nässi, että ottaa niin loukkaantua joka asiasta, sitten sitä veistellään. Mutta katsotaan seuraavaksi toisenlainen tarina ateismista. Miksi olet vapaa-ajattelija? No, niitä on tietenkin montakin syytä ja jokaisella varmaan oma syy. Mulla on ennen muuta se syynä, että mä en ole koskaan ollut mikään uskonnollinen. Ja kun sitten 70-luvun alussa törmäsin tähän vapaa-ajattelijaliikkeeseen ja huomasin, että se ajaa uskonnottomien etuja oikeuksiin, niin silloisena AY-aktiivina, niin mä katsoin, että tämä on niin kuin tavallaan mun myöskin ammattijärjestöni, eli se ajaa mun etujani, ja sitten mä liityin tähän ja lähdin aktiivisesti heti toimintaan mukaan. Kuinka usein vapaa-ajattelija joutuu niin kuin todistamaan toisella, että Jumala ei ole olemassa? Onko tämä tämmöinen jatkuva hokeminen? No ei ainakaan mulla ole mitään sellaista ongelmaa ollut. Päinvastoin siis todistustaakkahan on aina sillä, mikä väittää jotain sitä, että Jumala olisi olemassa. Mutta sitä joutuu monta kertaa tosiaan selittämään, että mitä hyötyä on kuulua vapaa-ajattelijan järjestöön. Ja tosiaan mä en siinä oikeastaan mitään muuta näe kuin sen just, että nämä on uskonnottomien asema on Suomessa vielä tällä hetkellä hyvinkin huono ja niitä ei oteta huomioon ja mä olen niin kuin tällaisena etujärjestönä tätä pitänyt. Miten näet luterilaisen kirkon aseman suomalaisessa yhteiskunnassa? No sillähän on tämä erityisoikeus, tämä vero-oikeus, niin kuin myöskin ortodoksisella kirkolla
ja tuota, sitten täällä on hautausmonopolit ja tämän tällaiset. Et mä näen sen hyvin tällaisena monopolina ja myöskin sitten niin näen sen sellaisena liian suurena tekijänä yhteiskunnallisessa elämässä vaikuttajana. Eli mun lähtökohta on se, mikä tuota niin yleisestikin on vapaa-ajattelija liitolla, että kirkon pitäisi olla ja uskontokuntien pitäisi olla samanlaisia rekisteröityjä yhdistyksiä kuin mikä tahansa yhdistys. Että tällainen valtiokirkkojärjestelmä ei ole mun mielestäni tätä päivää enää. Onko tässä kyse niin kuin vallasta, josta halutaan pitää kiinni? Kyllä, kirkolla on se valtapyrkimys ja pitää vallasta kiinni ja sen näkee jokapäiväisessä elämässä, miten se on nivoutunut tämän päivän kunnalliselämään esimerkiksi, että miten se on ottanut tällaiset varhaiskasvatustehtävät hyvin paljon itselleen ja miten se pitää päiväkerhoja ja näin poispäin. Et mun mielestäni ne on selkeästi ei-uskonnollisia juttuja, mitkä pitäisi jonkun muun tahon järjestää kuin kirkon. Mikko, onko Jumala taivassa helvetti keksitty vain omaisten lohdutukseksi? No en sanoisi omaisten lohdutukseksi, vaan tukemaan muita satuja. No mitä sanoo Kike? Kirkosta monet saa lohtua ja se on hyvä. Mä sanoisin yhden asian, nimittäin kirkon sisäinen valtataistelu ja ne henkilöt, jotka toimii siellä paljon, niin se on niin kuin semmoista vierasta, että kirkon pitäisi enemmän lähestyä tavallista ihmistä ja keskittyä auttamaan heikompia vielä enemmän. Tiesinko kirkon auttaa ihmisiä, kuten Kike sanoi? No kyllä, heillä on siellä velvollisuudesta hyvän tekeväisyyteen ihan verorahoillakin ja mitä tekee, mutta en mä näe, että kirkon pitäisi olla tämä. Kannattaako sitä kirkko eroa valtion, kannattaako kirkko ja valtio eroa? Kyllä se on meillä ihan vapaaehtoinen liitos ihan yksi pääkohta, että kirkon pitää erota valtiosta, niin kuin tuossa äsken insertissä sanottiin, niin siinä oli aika se, että pitäisi toimia niin kuin muut rekisteröidyt yhdistykset. He, jotka haluaa kuulua, kuuluu, ei verotusoikeus pois, että ei me tarvita mitään valtion kirkkoa. Minkä takia ihmiset lähtee kirkosta pois, niin kyllä ne on varmaan vähän, niin kuin, totta kai se on tämä verotushomma, mutta kirkon pitäisi tarjota vielä enemmän jotakin ihmiselle, ettei tarvitse erota kirkosta. Kun kuolette, mitä sinulle tapahtuu sen jälkeen? Kertokaa kumminkin, me haluamme tietää. Ehkä katsojatkin haluavat tietää, mitä teille tapahtuu sen jälkeen. Kun mä kuolen, niin mä toivon, että mut haudataan silloin jo olemassa olevalle Turun uskonnottomien hautausmaalle, ja siellä minä sitten olen. Mutta miten, siis olet missä muodossa? Ja arkussa tai poltettuna. Sä kuolet, uskot, että sinä kuolet jossain vaiheessa. Joo. Kuka vie sun henki? Kuka vie? Kuka, joo. Mikä tappaa mut? Kuka tappaa? Tai mikä tappaa? Sairaus tai huono onni. Kike, aika loppukohta. Mä toivoisin näkeväni äidin ja isän ja kaikki läheiset, ja mä uskon siihen, että me nähdään jossain muodossa. Ja sit mä laitan kädet ristiin myös, ja mä toivon, että Tepsi voittaa. TPS. Mutta me nähdään taas kahden viikon kuluttua. Jumbo. Jumbo. Jumbo.